Heippa! Mä oon Saarla Milla, sun vahvuutesi palauttaja ja elämänpaluuvalmentaja. Mä oon sitä mieltä, että meidän jokaisen pitää olla vahva, erityisesti henkisesti, mutta myös fyysisesti. Tässä elämässä me tarvitaan sitä henkistä vahvuutta, mitä yllättävimmissä tilanteissa. Ja joka päivä jollain tavalla. Ja tässä mun vahva valmennuksessa kesto on 3 kuukautta ja sen aikana me palautetaan sut yhtä vahvaksi, kun sä olit ennen niitä ruuhkavuosia ja kiireisiä vuosia. Mä tiedän, että olet antanut aikaasi perheelle ja velvollisuuksille, mutta nyt on sun vuoro. Joten vahva valmennus on tehty sulle. Tosiaan kestää 3 kuukautta. Se suoritetaan tuolla voima-alustalla. Eli puhelimen välityksellä sua valmennan. Sinne appiin tulee sulle selkeät ohjeet ja tehtävät. Sillä ajatuksella, että mä esitän sulle niitä kysymyksiä siellä ja pistän sut pohtimaan. Mutta se ei vielä riitä, että säkin pelkästään pohdit, vaan että sä alat tosiaan heti tekemään konkreettisia tekoja, koska vain niitä tekoja toistamalla niin tulee niitä uusia tapoja ja sä pääset siihen vahvuuteen, mihin sä haluatkin päästä. Sulla ja mulla on ainoastaan tämä yksi elämä ja sitä ei kannata käyttää semmoisiin asioihin ja semmoisiin tapoihin pinttymällä tai jäämällä kiinni, jotka ei vie sua eteenpäin. Toivottavasti nähdään vahva valmennuksessa. Voi hyvin. Moi!